voitettu ja 6. Hädessä radalla juoksee parhaillaan Suomi-Lapin vuoden Sissi numerolla 213. Ohjaajana on Heine Miekkola. Valmistautuvat numerot 214A, 215 Penka, 217 Kaija. Kyllä menee sen. Kova menee myös Kokkospanin Sinni ja Hanna Hyvärinen. Hyvä Hanna! Koirakerhosta. Tämä joukkue on tehnyt tasaisen jälkeen ja olivat 2 koirakon jälkeen toisena SM-kisassa. Eli seurataan tarkkaan siellä myöskin tämän medikoirakon taktia. Yhtä aikaa minikoirissa matkailevat lähdössä Kokkospaneli Sinni ja Hanna Hyvärinen Tampereen seudun koirakerhosta. Valmistautuvat 2019 valtaväestön ja matkaradalla lähtee numero 6 joukkueella Esa Lehdistö ja Kodekoli Sex Run for Fun matsi. Hyvä Hanna! Mineissä tarttaa juuri oman SM-kisansa Kokkospaneeli Sinni ja Hyvärinen Tampereen seudun koirakerhosta. Valmistautuvat seuraavaksi 78 Outi Häkkinen, 79 Evelina Eklund, 80 Mari Ervasti ja 82 Ei ole paljon rinnakkaavasti, minä kannattaa harpata yli. Loistavaa rataa tekee Poseroon. 38-27. Eikä ratavirheitä.